No niin, tässä on meille vanhemmille varsin tuttu aparaatti takavuosilta. Tällähän soiteltiin siihen aikaan puhelut, kun tarve vaati. Siihen vastattiin silloin, kun sen ääni kuultiin. Ei tätä kukaan tosiaan taskussa kannellut. Tämähän oli piuhalla telen seinässä. Tämä on muistanut kultaisilta ajoilta, kun ei ollut niin helvetillinen kiire joka paikkaan. Tällähän ei voinut lähettää tekstiviestejä, puhumattakaan mistään multimediaesityksistä. Nämä nykyajan nuoret ei ymmärrä, kun ne nukkuukin tänä päivänä noin multimediavermeet korvallaan. Oi helvetti, kyllä mä kaipaan niitä aikoja, kun tällä soiteltiin. Me vanhathan muistellaan, että miten tämä toimii, mutta näytetään nyt näille nuoremmille, joita mullakin on kavereissa, kun harrastuspiirien takia noita nuorempaakin jengiä pyörii ympärillä, niin näette, miten tämä käytännössä toimii. Eli tässä oli tämmöinen luuri. Tuohon puhuttiin ja tuosta kuunneltiin. Mutta se kertokoon, että kun ei ollut sitä kiirettä, kun piti kaverille soittaa, oli suuntanumero, se piti ensin valita. Jos soitti tänne Kokkola-Kaustinen alueelle, niin piti ensin pyöräyttää tämä 9 6 8. Ja sitten pyöriteltiin sitten mummon puhelinnumero tai aviovaimon, sosiaalikonttorin työnantajan tai rakasta jatteren tai minkä tahansa numero, olkoon se nyt vaikka aletaan vaikka kutosella. Nämä nollat vei aina aika paljon aikaa. Nolla vielä. Vielä 3 ja 4. Ja näin. Sitten tartuttiin tähän luuriin ja laitettiin tänne korvaan ja ooteltiin ääntä sieltä, kun se hälytteli siinä. Ja aina sai arvutella sitten, että onkohan se mummo kotona tai työnantaja paikalla tai vieraat naiset, missähän ne menee tai näin. En tiedä, mutta ehkä me oltiin onnellisempia siihen aikaan, kun meillä oli tämä. Sitten tuli Nokiat ja kaikki muut. Ei hyvä.